Minun nimeni on Johanna Syväjärvi. Työskentelen tällä hetkellä Lapin poliisilaitoksella Muonion poliisasemalla valvonta- ja hälytyssektorilla. Minä olen Antti Lauhomaa, vanhempi konstaapeli. Työskentelen Lapin poliisilaitoksen Muonion poliisiasemalla. Toimin Enontekiön alueen lähipoliisina. Toimimme täällä neljän kunnan alueella, eli Muonio, Kittilä, Kolari, Enontekiö. Parasta työssäni on työtehtävien monipuolisuus. Tehtävien liittyen ja saa tähän niin kuin liikennevalvontaa myös niin kuin moottorikelkalla ja kesäisin myös mönkijällä. No, haastavinta on joskus se, että ei välttämättä tiedä, että milloin tulee lähtö minnekin ja milloin mahdollisesti pääsee menemään kotiin. Että täällä on pitkät välimatkat, voi olla, että auton mittariin tulee paljon kilometriä. Harrastusmahdollisuudet on todella hyvät. Työn kuva on sellainen, että sekä työn että harrastukset pystyy hyvin yhdistämään. Ylipäätään elämänlaatu Lapissa on hyvää. Minä olen Jari Autti Lapin poliisilaitoksesta. Toimin vanhempana konstaapelina liikenteen valvontasektorilla. Tien päällä ollaan paljon nopeusvalvontaa. Talvella liikutaan moottorikelekoilla, maastoliikenteen valvonnan, erävalvonnan tiimoilta ja kesällä sitten ollaan vesiliikenteen valvonnassa Kemijoella, Ounasjoella ja sitten Inarijärvellä. RPAS-toiminta on Lapin poliisilaitoksessa aktiivista. Lapissa on hyvä työskennellä poliisina, koska sun työpanosta arvostetaan ja kansalaiset niin ei vähässä kummassa soita hätäkeskuksen, että oikean ongelman takia ne sinne soittaa ja ne on välittömästi sitä poliisin apua ja tukea vailla. Vasta valmistuneena poliisina Lappi on erinomainen paikka aloittaa. Ihmiset ottaa täällä sinut hyvin vastaan, niin työkaverit kuin asiakkaat. Hei, olen Emil. Valmistuin 3 vuotta sitten ja olen siitä asti työskennellyt tutkijana Rovaniemen esikäsittelyryhmässä. Suoritin Rovaniemellä myös työharjoittelun ja ihan mielelläni jäin tänne pohjoiseen töihin, vaikka alun perin olen pääkaupunkiseudulta. Rovaniemen pääpoliisiasema on työpaikkana mukavan kokoinen. Kaikki tuntee toisensa nimeltä, mutta väkeä on kuitenkin sen verran, että samanhenkistä seuraa löytyy varmasti. Mahtava porukka onkin ehdottomasti yksi työn parhaita puolia. Töihin on kiva tulla ja paljon tulee työkaverin kanssa viettyä aikaa vapaallakin. Esikäsittelyn ja asiakaspalvelun lisäksi meidän ryhmä myös tutkii rikoksia ja käy keikoilla. Töitä tehdään hyvällä asenteella ja yhdessä muiden ryhmien kanssa. Pienellä asemalla olen päässyt mukaan useisiin projekteihin ja kouluttautumaan hyvin vapaasti omienkin mielenkiinnon kohteiden mukaan. Jos rento, mutta ammattitaitoinen työporukka, haastavat ja monipuoliset tehtävät sekä mahdollisuus kehittää omaa osaamista houkuttelee, niin ei muuta kuin rohkeasti Lappiin tutustumaan.